Moi taas! Tänään tehdäänkin hankikylvöjä. Nämä hankikylvöt on sellainen tosi näppärä tapa kasvattaa kylmäkäsittelyn vaativia perennoja ja myös osaa monivuotisista hyötykasveista. Meillä ainakin tuppaa tässä talven ja kevään aikana kertymään jos jonkinlaista esikasvatettavaa purkkia tänne sisälle. Mutta näissä hankikylvöissä se etu on siinä, että nämä purkit on tuolla pihalla ja sitten kun lumeet sulaa, niin näistä aletaan huolehtia vasta sen tarkemmin. Eli aika huolettomasti päästään sinne pitkälle kevääseen ja siellä sitten pikkuhiljaa taimet lähtee kasvuun. Näihin hankikylvöihin sopii hyvin esimerkiksi erilaiset akileijat, palavarakkaus, salkoruusu, asteri, kurjenmiekka, isotähtiputki ja sitten lisäksi erilaiset vuokot, esikot, kullerot, kurjenpolvet, ukonhatut, särkynyt sydän ja leimut. Ja mulla tässä nyt on näitä purkkeja. Mä oon tehnyt yleensä niin, että yhteen purkkiin kylvän aina yhtä lajiketta tai lajia. Näissä purkeissa mulla on ihan tavallista kylvömultaa ja kylvöt näihin mä oon tehnyt ihan normaaliin tapaan. Eli mä oon ripotellut sinne ne siemenet ja tuolla tuo reunimmainen purkki, niin sinne on laittamassa sitten vielä kylvömultaa vähän tuohon pinnalle. Ja sen jälkeen nämä purkit sitten kastellaan vielä ennen kuin ne viedään tuonne pihalle. Se mikä näissä hankikylvöissä on tosi tärkeä juttu on se, että oikeasti vedenkestävällä tussilla merkitään nämä purkit niin, että tietää mitä missäkin purkissa on. Eli mä oon ihan numeroinut nämä ykkösestä alkaen ja sitten mulla on tällainen lista, mihinkä on kirjannut sitten mitä mistäkin purkista löytyy, niin silloin tiedän keväälläkin, kun sieltä pikkuhiljaa alkaa kasvumerkkejä löytyä, että mitä tosiaan missäkin kasvaa. Seuraavaksi siirrytään tonne pihalle näiden kanssa. No nyt sitten täällä pihalla seuraava vaihe olisi etsiä näille purkeille sellainen sopiva paikka. Se paikka olisi hyvä olla sellaisessa kohdassa, että siitä ei tule käveltyä yli. Tämän voi merkata myös tarvittaessa esimerkiksi jollain kepeillä tai muuten, että ei tule tehtyä lumitöitä tästä. Ja ainakin itse olen tykännyt sellaisista paikoista, mitkä ei myöskään ole niitä, mitkä heti ekana keväällä sulaa, vaan että tämä olisi tällainen pikkasen suojasampi puolivarjon paikka. Ja mä oon nyt kaivannut tuohon noille purkeille jo tuon alueen ja laittanut ne purkit tuohon vierekkäin. Ja itse asiassa ensimmäisiä siinä jo lumella vähän peittelinkin. Tuohon purkkien päälle voi laittaa halutessaan harson tässä vaiheessa estämään, että sinne ei mene esimerkiksi jos on jotain koivun siemeniä tai muita tuossa lumen seassa. Mulla yhtenä vuonna se oli ja sen kanssa kävi niin, että se liimautui sitten lumien sulaessa tonne multapintaan ja siihen jäi osittain sitä multaa ja myös niitä siemeniä kiinni. Sen jälkeen mulla ei ole ollut sitä harsoja ihan hyvin, ne on siellä tullut silti, eikä ole ollut mitään rikkakasviongelmaa niiden kanssa. Toki sen harson voisi virittää siihen myös jotenkin silleen pinkeelle, että se ei pääse sinne multaan kiinni. Mutta nytpä tässä vaiheessa sitten vaan peitellään nuo purkit tonne kunnolla lumen alle. Jos sattuu, että on lämpöisiä päiviä ja lumet sulaa siitä päältä jostain kohdasta, mutta ei ole vielä ihan sellainen kasvuun lähön paikka, niin sitten siihen voi vielä tuossa myöhemmin keväällä lisäillä sellaisiin kohtiin lunta, että antaisi sen lumen siitä päältä sulaa sitten vasta, kun ollaan oikeasti ihan valmiita siihen, että siellä jotain voisi itääkin. Elikkä miepäs alan tässä sitten lapioimaan. Noin, nytpä ne purkit on tuolla lumen suojissa. Nyt tässä sitten vaan odotellaan kevättä ja sitä, että kelit pikkuhiljaa lämpenee ja lumet sulaa. Keväällä sitten kun nuo purkit tuolta alkaa paljastua, niin sitten näiden hoitaminen on ihan samanlaista kuin minkä tahansa muidenkin kylvöjen. Eli kastellaan niitä purkkeja tarvittaessa ja
sitten kun sieltä taimet vähitellen lähtee kasvuun, niin niitä sitten hoidetaan kanssa ihan normaaliin tapaan. Koulitaan aikanaan omiin purkkeihinsa ja mietitään sitten myöhemmin niitä istutuspaikkoja, mihinkä niitä päästään laittamaan. Mulla yleensä on tässä vaiheessa, kun on nämä kylvöt tehnyt, niin olen jo miettinyt vähän, että mitä sitten istutan minnekin päin pihaa. Palataan näiden hankikylvöjen kuulumisiin keväällä, kun lumet on sulanut. Moi moi!